Kultakuume kasvaa. Kasvaa aina ennen kuin se hiipuu. Tässä ollaan nyt seuraavalla numero 2 testipaikalla. Tämä on ehkä semmoinen pieni lisää tähän, koska löytyi tuosta ensimmäisestä, niin tämä lähimmäinen uoma nyt tässä vielä tarkistetaan, että onko näillä jotain yhteyttä. Minun alueen raja päättyy tuohon kallion nokkaan. Ollaan aika lähellä sitä. Ja tämä on tämmönen omanlainen uomansa ja tästä kun seuraa, niin on paljon isompaa kivimassaa niin kuin tämä yksi reuna. Ja tuo toinen puoli tuolla suunnassa on taas sitten paljon kevyempää maa-aineesta. Niin minä tein semmoisen ristillisen tasajaon, että otetaan tästä kummun päältä, koska ehkä tää on semmonen paikka, mistä me saadaan edes jotain kaivettua auki. Niillä välineillä, mitä meillä nyt tässä on. Niin Samulille kysymys, olisiko tämä mahdollisesti sellainen paikka, mitä voisi miettiä? Toisinaan tämmöisissä paikoissa joudutaan tekemään hieman kompromisseja, missä valtavat kivet kestävät koekauan. Mutta kuten Janne tässä ummoilikin, niin tuo kivisempi reuna olisi ollut ehkä tärkeämpi testata. No optimaalisesti koitetaan saada 10 ämpärillistä testiainesta, kun minä epäilen, että tässä on aika raskasta maata, että me ei kauheasti saa niin kuin hiekkaa, niin ei me kanneta edes välttämättä mitään rännejä tähän paikkaan, että ne on sitten tuolla seuraavilla pisteillä. Ja tänään on vähän semmonen vaskausmeiningillä, koitetaan, että katsotaan miten tämä päivä sitten menee. Muista tilata kanava! Mites se Samuli, mitäs näistä pyöreämallisista kivistä nyt voidaan päätellä, kun näitä tulee nyt ihan alvariinsa? No, pitkä tarina lyhyesti, niin eihän se muuta meinaa muuta kuin, että tässä on kulkenut jokisoraa. Toisaalta tälle alueelle se on aika tavallista, sitä on joka paikassa. Me voisin lähteä tuolta se vaskoolin, niin ottakaa te tuosta tuo loppu, kun kunta pois, niin minä sitten otan sitten ensimmäisen näytteen. Noniin. Joo, mäpä tuun kohta tuossa. Selvä. Vitu munat, saatana! Tästä se jo laittaa, että tästä löytyy hyvin kultaa tästä montusta, niin sitten sitä voisi vähän maistaa. Ei, harjakas. Ei. Olihan tässä ajatus tietysti laittaa se Samuli 100 vaskoolia challenge niin tuossa meina siltanuotiolla, että vittu se mikä homma on. Se on lupautunut nyt tekemään semmoisen. Eihän se ole mikään. Joo. Maa-aines on aika saman tapaista, mitä tuossa meidän ekassa montussa on. Ja sieltä löytyy yksi semmonen, että sen erottaa aika pintamaata, että ihan tarkoituksella mentiin vaan se lapion kärjen verran alas. Siinähän se alkoi jo semmonen hyvä sora-aines tulemaan pintaa, että nyt seuraavaksi kaivetaan vähän syvemmälle ja katsotaan vieläkö sieltä jotain ilmenee. Tässä oli nyt 2 ämpärillistä rauta-ainesta siellä on, mutta ihan hyvä sekoitemaatahan tuossa, että se ei ole mitenkään kauhean homogeeninen. Tilaa kanava. Seuraavaa testiainesta tässä tarjolla. Otetaan taas 2 ämpäriä. Nyt tuo aines vähän muuttui tuossa. Menee isommaksi kiveksi nyt tuolla pohjalla. Tämä tavara, niin katsotaan mitä se on syönyt ja sitten jatketaan vielä tuosta alaspäin jonkun matkaa. Toiveenahan tietenkin olisi, että löytyisi jotain kiintokalliota tuosta alta. Taas 2 ämpäriä otettuna, siinä vähän aines muuttui vähän kirkkaammaksi seuraavassa kerroksessa, mistä otettiin nuo, ja siinä tuli 3 semmoista, mitkä näkyy tuolla.
Tuolla on 1 ja tuolla on nuo 2. Ehkä tuossa on vielä 4 tuossa. Hei, muistakohan pistää noita kanavajäsenyksiä tilaamaan. Sieltä näkee muun muassa noita koko tarinoita, missä on nämä videot melkein leikkaamattomat. Siinä on niin paljon enemmän materiaalia. Ja sitten sinne tulee varmaan kaikkea muuta. Muun muassa mahdollisesti ringinpaikat tulee jossain vaiheessa sitten niin kuin ne oikeat enemmän niin kuin avoimesti sinne näkymään. Ja sitä kautta saat vähän niin kuin etua pistää hakua, jos niitä tulee. Plus muuta kaikkea, mitä me touhutaan, niin sieltä saadaan ennakkoa sitten, mitä oikeasti tällä taustalla tapahtuu. Merkit on ihan hyvät, että kaivellaan vielä eteenpäin. Täytyy kuitenkin aina muistaa, että nämä on, kun otetaan muutamaan ämpäriin, niin aika teräviä pistoja niin kuin otantana, että kyllä se niin kuin aina pitäisi rännitystyönä tehdä sitten semmoinen selkeä alue, niin saa semmoisen paremman kuvan tuosta, että tämähän nyt voi olla meillä sattunut peräkkäin vaan juuri siihen lapioiden kohtaan se hyvä ja muuten on tyhjää. Tai sitten se on se parempi alue siinä ympärillä, että osuttiin vaan siihen tyhjään, mutta hyvältä näyttää. Jatketaan kaivuuta. Tilatkaa kanava ja peukuttakaa. Hyvä. Tää hajoaa vesi. Anna mennä vaan. Tästä nyt tapahtuu. Otetaan vähän lisää testihiekkaa tuosta. Löytyi tuommoinen kohtuu iso kivi tuossa, että otetaan nyt sen tyveistä vähän tuosta näytettä, kun emme saatu vielä tuosta mihinkään liikkeelle. Mutta ehkä tuossa nyt alapuolella suoraan tuossa mahdollisesti kallion pintaa toivottavasti. Ja sen aika näyttää. Jaha, päivä alkaa olla kasassa ja tuosta viimeinen setti. Meillä nyt jäi se 9 ja 10 ämpäri nyt tuossa vaskailematta, mutta aika lailla sitä 2 semmoista selkeästi näkyvää hippuloista siinä aina tulee, että ihan varten otettava paikka se tämäkin nyt vaikuttaisi olevan. Vaatis varmaan sen, että rännittelis vielä tuosta niinku ainekset, että saisi semmoisen paremman kuvan asiasta, mutta minä luulen, että tämä saattaa olla ehkä tämä monttu tältä erää käsitelty nyt. Ehkä palaamme, jos on aikaa. Pitää vähän jaksottaa näitä kaivuita, että aikaa ei tässä mahdottomasti enää silleen ole. Mitäs me nyt käytiin tekemässä? Me käytiin nyt kattelemaan vähän tiluksia tässä ja tulevaa paikkaa, mihin seuraavaksi siirrytään. Että ja muutenkin semmonen pieni touri, että minkälaista maastoa täällä on ja kuinka paljon nämä uomat kaikki eroaa toisistaan. Ja eipä siinä huomenna, tai itse asiassa tänään on jo aika myöhä, niin sitten vähän siirrellään tavaraa ja katsotaan tarkempi paikka 3. montulle. Muista tilata kanava!